Yhteistyössä Pietarsaaren seutu. Nyt ollaan sitten Pietarsaaressa ja täältä sitten merelle. Tervehdys, Petteri Backman. Moi, moi. Ollaan nyt täällä vanhassa satamassa Pietarsaaressa. Tää tässä meidän taustallani satama, niin tää on vieras satama. Täällä on vieras satama. Tää on osa tätä vanhaa satamaa ja täällä toimii tää CGC-kapetin Jakobstad SSJ. Ja täällä on, se on hyvässä toiminnassa, sillä me olemme rakentaneet kokonaan tää satama uusiksi ja täällä on 3 laituria ja täällä on, tää toimii myös niin kuin kaupungin vieras satamana. Ja sitten meillä on tää vanha talo täällä, tää ravintolarakennus. Sitä aloitettiin rakentaa vuonna 1900 ja sitten se on jatkettu. Ja tää rakentaminen, se ei ole vielä päättynyt, se jatkuu edelleen. Yli 600 jäseniä. No se on jäsentä. Ihan kookas urheiluseura. Joo, se on toimii. Ja on myös kaupungin vanhin urheiluseura, no voidaan niin sanoa. Eikä laiva piha vai? Joo. Sotakorvauslaiva, joka rakennettiin niin kuin Venäjälle sitten sodan jälkeen. Yksi niistä oli ne 80 laivaa, joka oli mukana siinä joukossa. Joo, tämä on korjattu nyt sitä, tämä keula. Ja sitten täällä keskiosa, sitä korjataan. Ja aikomus tai tarkoitus oli, että tätä laitetaan kuntoon ja lasketaan veteen, mutta sitten huomattiin, että tämä tästä ei onnistu, sillä se oli niin huonossa kunnossa, että sen täytyy niin kuin silloin rakentaa kokonaan uudelleen. Ja siksi se on jäänyt tällä tavalla, että jätetään tällä tavalla, että nähdään, millä tavalla se on rakennettu. Ja sitten säästetään sitten ja rakennetaan sitten tämän ympärille tämmöinen näyttely, joka kertoo sitten nämä sota. Joo. Suomen vanhin edelleen toimiva veneveistämä perustettiin 1904. Missä me nyt seisotaan, se on Jakostas Båtvarvin alunperäinen osa, ensimmäinen rakennus, mikä tuli tänne 1904. Siitä lähti veistetty veneitä ja korjattu veneitä vai? Rakennettiin uusia kyllä. Että tässä oli aika monta henkilöitä duunissa. Mä en uskaltaa sanoa kuinka monta, mutta Birger Serlakkios perusti tämän. Mitäs nyt tänä päivänä kunnostatte enemmän klassikkoja? Joo, tässä osassa, siis tässä hallissa on pelkästään talvisäilöntöjä, että tällä ei periaatteessa tehdä mitään muuta kuin lakataan sitten keväisiin ja näin. Ja eli esimerkiksi toi lähtenyt vesille, se on rakennettu vuosi 15, eli yli 100 vuotta vanha kappale. Tässä on toinenkin tämmöinen kaunis vanha. Onko se, mikä se on? Se on kolmiovene. Rakennettiin tässä meidän naapurissa Johannes Sundqvistin veistämällä 60-luvulla. Tämä halli on nyt 8 vuotta vanha. Joo. Eli tässä pääasiassa me nyt tehdään töitä nykypäivänä. No Lena ei ole kauhean vanha voi olla. 36. Ei, kun hetkinen, 26. 26? Joo, kyllä. Joo. No se tässä perässä meillä on ihan uusi vene tulossa, Nordvin 20 päiväpursi. Tai kaupungin vanhin säilynyt katu. Ja nämä rakennukset ovat 1700-luvun loppupuolelta ja 1800-luvun alussa. Ja selvästi edelleen asutaan. Täällä asutaan ja ne on hyvin korjattu, niin kuin näkyy. Täällä on sitten, nyt tullaan kaupungin keskustaan. Ja täällä vierellä on nyt kaupungin talo, tämä vanha tupakkatehdas. Ja täällä satamasta suoraan sitten tehtaalle. No, voidaan sanoa sillä tavalla. Ja sitten kaupungin kirkko on täällä, joka on meidän vanhin rakennus. Sitä vihettiin 1731. Milloin nyt tehdasrakennukset rakennettiin? Nämä rakennukset tulivat 1800-luvun loppupuolella, ihan
1890-luvulla rakennettiin tämä tiiliosa ja sitten 1909 valmistui tuo keltainen osa siinä, missä tuo kello on. Kalastusoppaan hommia on tehnyt parisenkymmentä vuotta sivutoimisesti ja sitten järjestänyt tämmöisiä saaristokiertoajeluita, mihin ollaan nytkin lähdössä. No mitäs meillä sitten näyttää? Meshär on varmaan semmoinen yksi yleinen kohde. Kyllä, se on hieno veneilykohde ja täysillä palveluilla ja hyvät satamat ja muut. Ja sitten kierretään hieman tuota saaristoa. Siellä on lähinnä ulkosaaristoa, sisäsaaristoa ja sitten käydään Söpanholmenissa luodonkunnan kesäravintolassa. Eli ollaan Meshärissä. Onko tämä nyt sitten vanha luotsiasema vai mikä tämä satama on? Kyllä, vanha luotsi- ja merivartioasema ja satama. Ja tämä on 1950-luvulla tuo päärakennus rakennettu, mutta 90-luvun alussa lähti ensin merivartijat ja muutama vuosi perään lähti luotsit pois täältä. Ja vai miksi tämä nyt sitten myös vierassatama? Kyllä, sitten semmoinen aktiivisesti ihmiset perusti yhdistyksen, joka otti haltuun tämän ja vuokrasi Metsähallitukselta ja täällä on käytetty tuhansia talkootunteja ja sponsorirahaa, että on saatu tämä paikka kuntoon. Ja nyt kävelen tätä polkua ylöspäin tuohon Meshärin luontoasemalle, kun sitä nykyään, kuinka sitä nykyään nimitetään. Se polki näkyy tuolta yli. Tosiaan tämä valtio, suurin osa valtio on tässä tänne vasemmalle ja enemmän yksityisiä tuolla oikealla eteläpuolella. Ja ennen täällä oli päivystys ja tutka pyöriä. Sitten kun laivaa tuli. Nähtiin, että milloin tuli laivaa ja ketä kulki ja oliko asiattomia vai ei. Onko alkaa pyöriä, kun painaa nappulaa? No, en tiedä enää, mutta kyllä mä oon sitä katsonut silloin ehkä 10-15 vuotta sitten, niin ainakin toimi. Pyörii tuulevoimaa. Näkyy kuvat ja kaikki. Että niin se liikkuu tuulevoimaa. Nähtiin Ruotsin puolelle. Vähän vanhaa tekniikkaa ja se laite on semmoinen puolen talon kokoinen, että nykyään ne on vähän erilaisia, mutta saahan tuosta keilaa vähän niin kuin kulmaa, kun noin iso on toi. Nyt olisi sitten pooki vai? Joo, no, lähdetään sinne. No joo, tämä pooki on, niin kuin mainitin, että tämä on rakennettu 1856 Krimin sodan jälkeen. Tuo alkuperäinen purettiin, ettei engelsmannit löytäisivät meidän väylää. No jos oppaan kanssa kulkee täällä, niin voiko pookin päästä kurkkaamaan? Kyllä, jos on joku oppaan kanssa voi käydä täällä. Mutta täällä on, pitäisi olla vähän varovainen. Täällä on nyt pimeätä. Varsinkin kun tulee auringosta. Lähdetään sitten. Niin mutta sitä mä ajattelinkin, että ne kaikki puut on täältä lähiseudut kaadettu mastoista ja muuksi. Tämä on kyllä kovin lähet, ei tällaista löydy kyllä Pietarsaaresta. Mutta ennen tätä ensimmäinen pookki, joka oli täällä, niin täällä oli tämmöinen tanko, joka oli just tämmöinen korkea tanko ja siellä ylhäällä oli joku merkki, pallo tai tynnyri, usein oli yksi tai kaksi tynnyriä. Tällä saarella on hieno luontopolku, vähän vaikea kulkunen, mutta kiertää tämä saare ja tässä on monta eri luontotyyppiä tällä saarella. Eli semmoinen iso saari tämä Meshär, että täällä on vähän erilaista luontoakin. Joo. Ja luontokeskus. Joo, luontoasema, Meshärin niin. Luontoasema. Sillä on ihan niin kuin katetta sillä nimellä. Täällä on niin kuin kuuluu tiaisia, lintuja, on vaikka kuinka paljon. Lokinääntä kuuluu tuota takaa, tervapääskö nähtiin äsken. Täällä on sekä ulkosaariston ja ulkomeren lintuja ja sitten ihan sellaisia, mitä näkee tuolla normaalisti niin kuin rannikolla. Ja tosiaan tässä luonto muuttuu hyvin äkkiä. Että nyt tässä, missä me ollaan, niin karua ulkosaaristoa, isoa kivikkoa, kalliota. Ja tuonnepäin kun katsoo, niin laskee ja tulee lehtipuita näkyviin ja tulee ihan erilainen miljöö tuolla sitten. Ja tyypillisesti silleen jääkauden jäljiltä, niin puhtaita kallioita tuolla ja sitten täällä tämä kiviröykkiä. Kyllä. Niin päin kuin se jää on mennyt. Havupuita, katajaa vähän matalempaa ja sitten on ihan lehtipuuta. On leppää ja pihlajaa ja saniaista ja huomattavasti kosteempaa. Ja linnusto muuttuu tänne päin tultaessa. Nyt tulee on rastaita ja
leppälintua ja pajulintua, joka tuolla taustalla lurittelee. Ja vanha merenpohja 50-100 vuoden takaa. Joo, tämä on tuo, missä aikaisemmin oltiin, niin se on noussut ennemmin ja tämä on noussut myöhemmin tämä osuus. Mutta harvoin pääsee tällaista paikkaa näkemään, että kun katsot oikealle ja vasemmalle, niin kuinka suuri ero. Se kesän tuoksu tästä. Kun helteinen kataikko ja kanervikko alkaa paahtumaan. Se on parempi kuin saunan tuoksu. Voidaan sanoa yli 200 vuotta luotsihistoriaa. Tällä saarella löytyy vielä nuo 1700-luvun ensimmäiset rakennukset, joka rakennettiin näitä luotsia ja tullia varten. Ne on nyt yksityiskäytössä. Ne on yksityiskäytössä, mutta on olemassa. Ja sitten 1856 siirrettiin vähän tänne lähempää tuo Pookki ja sitä rakennettiin niin kuin uudelleen. Ja tänne rakennettiin sitten tämmöinen uusi luotsiasema, voidaan sanoa. Ja sitten on viimeinen on 60 vuoden takaa. Se on 100 vuotta myöhemmin, 1956 rakennettu. Näin on nähty Meschär ja matka jatkuu tästä vielä vähän pohjoiseen päin. Mikä majakka tää on? No se ei ehkä enää virallisesti ole majakka, mutta Pietarsaaren edustalla ollaan ja Kallan, että kun merisäätiedotus kun tulee, niin kun siellä mainitaan Pietarsaari ja Kallan, niin ne tiedot tulee tuolta. Mun näkyy Euron kalastajakylä ja siinä on edelleenkin on ammattikalastajia, joilla on tukikohtana tämä. Hienonäköistä. No, aika hienosti näkyy tuo Kallan täällä. Elikkä siis tänne saa nousta, mutta täällä on sellaista yksityisasutusta. Joo, tässä on yksityisiä huviloita, mutta nämä maat on niin kuin yhteisön ja tässä on luontopolku ja kyllähän tätä voi käyttää, kunhan yrittää kunnioittaa näiden yksityisyyttä, jotka näissä huviloissa kesänsä viettää. Ja täällä on myös ihan oikeasti ympärivuotista ammattikalastusta. No ei tässä asuta ympärivuotisesti, mutta ammattikalastajat on kesäisin, asuu hyvin pitkästi täällä. Tässä on useampi ammattikalastaja vieläkin, mutta tämä on alun perin ollut ihan niin kuin kalastajakylä. Mikäs väylä tämä nyt sitten on? Tullaan Juuvarpettiin. No ei on kovin leveä reitti tääkään. Tästä on syvä tämä on nykyään? Olisiko tässä puolisentoista metriä ehkä vettä normaali vedellä? Ja tämä on semmoinen, tästä on, niin kuin, siis, tämä on kahden saaren väli, mistä on vesi aikanaankin virrannut, mutta se on mennyt niin matalaksi, että tästä ei veneellä pääsisi millään, jos ei tätä olisi niin kuin ruopattu. Ja suurin osa, kun mennään tänne sisäsaaristoon, suurin osa paikoista olisi jo kiinni, jos ei niitä olisi avattu. Maan kohoaminen on tehnyt sen, että ne saaret kasvaa väkisinkin yhteen kiinni. Pietarsaaren pohjoispuolelta luodon kunnosta löytyy Chapman Holmenin satama ja tämä on sitten luodon kunnan ulkoilusaari myös. Täällä näyttää olla vähän viiliskettäkin. Nyt ollaan luodon kunnan omistamassa saarissa Chapman Holmen. Tämä on niin kuin saariston helmi täällä ja tässä on kesäravintola, maankohoamisnäyttely, luontopolkua, saunaa, on konferenssitilaa, kaikkea melkein mitä nyt saaristosta voi vaan toivoa, että löytyy. Mutta ollaan oikeasti saaressa, ei ole missään mantereen kupeessa. Kyllä, ihan oikeasti saaressa. Tänne ei pääse muuta kuin veneellä. Ja täällä on muutama laituri, eli täällä tänne pääsee oikeasti niin kuin omallakin veneellä. Kyllä, ja sitten tässä menee tämmöinen rannalle, mantereelle ei ole kovin pitkä, niin tässä menee tämmöinen taksivene välissä, jonka voi sitten tilata, jolla pääsee. Ja sitten tuolla takana löytyy myös soutuveneitä, millä tuolta pääsee tuon muutama 100 metrin matkan yli, jos on seikkailu mieltä se. Yhteistyössä Pietarsaaren seutu.